erikoisia uutispommeja tänään sadellut ja kyllähän toi Kaisa Mäkäräisen päätös, vaikka se oli tavallaan odotettu, niin me ei vielä arvattu, että se tosiaan tulee jo tänään. Mitä sinä, Paavo, olet mieltä tästä? No, aivan sama kuin Furkanen päätöksestäkin, että kyllä ne kilsat on vaan Kaisallakin nyt täynnä ja varmaan niin kuin on pitkään tätä asiaa pohtinut ja miettinyt sisällään ja ajatellut, että kyllä se nyt niin kuin alkaa olla, että kuitenkin tulee sitä, ikä tulee ja nuoremmat sieltä jyrää, niin on annettava tilaa sitten nuoremmille. Minkälaisen aukon tämä suomalaisen ampumahiihtoon nyt jättää? No totta kai, se on suuri tällä hetkellä, että ei tällä hetkellä ole näköpiirissä samanlaista menestyä kuin Kaisa oli. Ja tässä on pitkiä ja tiukkoja vuosia edessä suomalaisella ampumahiihdolla saman päästä. Kaisa Mäkäräisen ura, se tosiaan tällä hänen omalla kotistadionillaan melkein takapihalla huipentuu siis naisten taka-ajokilpailu tänään. Kaisa ei välttämättä ihan niistä kärkisijoista kamppaile, vai kamppaileeko? No, olosuhde on tänään, niin kuin on nähty jo tuossa päivän aikaa, että tuulee ihan mukavasti, että tuo varmaan semmoisen mukavan mausteen tuohon. Ja nyt kun on päätös tullut, että ura loppuu, niin tiedän vaikka sieltä sitten tulee se jackpottikin samana päivänä. Niin, se voi ajaa Kaisa Mäkäräisenkin aivan hurjaa lentoa, kun fiilistelee ja oikein nautiskelee tästä viimeisestä kilpailustaan. Tässä kilpailussa riittää panosta myös maailmankapin voittotaistelun suhteen. Nimittäin Dorothea Wierer ja Tiril Ekhov kamppailevat siitä maailmankapin voitosta, joten varmaan saadaan yhtä jännittävän kisa kuin miehissäkin nähtiin. Aivan varmasti, että ihan loppuun asti saadaan pisteitä laskea, että miten siinä tulee käymään. Pave, tuossa miesten kisan aika semmoinen pyörivä tuuli oli täällä stadionilla ja nyt kun katsotaan tuonne taakse noita lippuja, niin no joo, samalla tavalla siellä ehkä alkaa olla noita tuollaista pientä pyörylää, niin minkälaiset olosuhteet? No, olosuhteet on aivan niin kuin eilen, että tuuli on siinä 5-8 metriä sekunnissa, mutta nyt ei onneksi ole sitä lumisaetta sotkemassa tuossa, mutta tuuli on kyllä viheliäinen, on kieltämättä penkalta. No, tämän tuulen ja haasteellisen penkan lisäksi urheilijathan kohtaavat tuolla ladulla yhden pikkupeikon ja me kävimme hieman tarkemmin ottamassa selvää, että mikä onkaan täällä se paikka, mistä kaikki oikein puhuvat. Tässä se nyt on. Ainut ja oikea seinänousu, eli englanniksi The Wall. Asia, minkä Kontiolahden kisajärjestäjät haluavat tehdä tunnetuksi koko maailmalle. Tämä Wall on otettu jopa heidän tuohon logoonkin mukaan. Niin tärkeässä roolissa tämä seinänousu on täällä Kontiolahdella. Pave, mitäs tuumit tästä noususta? No, nousua on hienoa, ei voi mitään. Että ja näissä taka-ajoissakin ja massalähdössä noustaan 5 kertaa, niin kyllä tämä on. Tämä on hieno nousu kyllä tähän juuri ennen ampua paikkaan. Tässä nousussa tosiaan on kallistuskulmaa se 12 astetta ja se on tuommoinen 100 metrin pikarypäisy alhaalta ylös. Ja tosiaan se ampumapenkka, se koittaa aika pian tämän nousun jälkeen. Joo, ei ole montaa 100 metriä tuohon, jos tässä oikein ottaa itse hapoille ja varsinkin pystypaikalle, niin hankaluuksia tulee kyllä tuolla penkalla. Muuten yksi suosituimmista katsomapaikoistakin, sikäli mikäli katsojia olisi, muun muassa itse presidenttikin kannusti tässä seinänousussa MM-kisoissa. On sanottu, että vuonna 2015 Kaisa Mäkäräinen nimenomaan koti MM-kisoissa ratkaisi sen MM-kullan kohtalon tässä nousussa. Miksi nousu sopii Kaisalle niin hyvin? No, Kaisa on erittäin suorituskykyinen urheilija ja kevyt rakenteinen ja se kuokka on ollut Kaisalle aina se vahvuus, niin tämä on kun tehty Kaisalle ja varmaan sen takia tämä on tähän rakenneltukin. Pave, heitä sukset jalkaa ja lähdetään me kohti stadikkaa. Katsotaan, että ehditäänkö ennen kuin kisa alkaa. Ja hyvinhän me ehdittiin tänne haastattelupisteelle. Just tässä tarkkaillaan jatkuvasti tuohon taustalle, missä urheilijat ottaa lämpöä. Ja Kaisa Mäkäräinenkin aivan hetki sitten tuossa tuttuun tapaan puki hanskaa päälle. Ja no, tuolta Kaisa itse asiassa tuleekin tekemään niitä tuttuja rutiineja, mitä on tehnyt jo niin monta vuotta maailmankapia kiertäessään. Ja taatusti fiilikset ovat erityiset tänään, koska tämä hänen päätöskilpailunsa jäähyväiskilpailunsa on. Paavo, minkälaista kamppailua kaiken kaikkiaan me voidaan odottaa tänään? No toki ensin pitää siellä ratkaistaan se maailmankapin voitto, että se on niin kuin se
pääkisa ja kamppailu, mutta toki tietysti nyt kaikki kohdistuu tuohon Kaisan seuraamiseenkin, että viimeinen kisa, niin on hienoa nähdä, että miten hieno ura päättyy tänään tällä kotikisossa. Ja Kaisan lisäksihan tosiaan Martta Fourcade ilmoitti tänään, että tämä oli myös hänen jäähyväiskilpailunsa. Haastattelussa Martta Fourcade totesi, että hän ei voinut viime kauden jälkeen lopettaa sen takia, kun hänellä oli niin surkea kausi viime kaudella. Sen takia hän halusi vielä jatkaa yhden vuoden, mutta Kaisalla ei ole ollut kauhean hyvä kausi tämä, mutta silti kova päätös, että ura sai nyt jäädä. No juuri näin, mutta jossain vaiheessaan se päätös on tehtävä ja hän varmaan oli sen mielessään päättänyt, että se päättyy tähän kauteen ja nyt kun tämä kausi vielä loppuu tälleen, niin se on sitten täällä kotistadionilla. Ei muuta kuin me päästämme teidät hyvät katsojat nyt sitten nautiskelemaan oikein kunnolla tästä Kaisa Mäkäräisen uran viimeisestä kisasta. Ja taatusti siellä selostuskopissa on myös Johannes Oikarisella ja Magnus Eklöfillä sekä tietenkin Sanna-Leena Perungalla haikea mieli. Niin pitkään on tämän upean urheilijan uraa saanut suomalaiset seurata. Kyllä se näin on. 10 vuotta maailman huipulla Kaisa Mäkäräinen on pystynyt olemaan. 2010 Östersundista joulukuusta ensimmäinen voitto ja sen jälkeen voittoja, huippusijoituksia tähän kauteen asti. Ja viimeinen puolituntinen kohta edessä. Nyt kannattaa seurata tämän naisen esityksiä. Lähtöpaikka 18 toki. 1.17 keulan perässä Kaisa Mäkäräinen starttaa tähän kilpailuun. 3 maailmankapin kokonaiskilpailun voittoa. Se on hirmuinen saldo. Siihen ei ole kukaan naisessa pystynyt puhumaan Magdalena Forsberg, joka voitti 90-2000-luvun taitteessa 6 kertaa putkeen, mikä on mieletön saavutus toki se Mäkäräinen 3 otteeseen 2011 ensimmäinen ja toissakauden päätteeksi. Se viimeinen 3. voitto. Tunteikas kisa sekin, kun viimeisellä hiihtokierroksella ratkaisi voiton. Hienoja hetkiä vuosikymmenen aikana Kaisa Mäkäräinen on kyllä katsojille tarjonnut 85 palkintokorokepaikkaa. Korkeimmalla tasolla ampuanhiihdossa 27 voittoa. Ja toki maailmanmestaruus Antti Mansiskista juuri se ensimmäinen superkausi MM-voitto opeaa. Ja muun muassa täältä Kontiolahdelta normaalimatkan pronssimitali. Seinä nousussa muun muassa pystyy sekunteja rohmuamaan ja mitali ottamaan. Mitä Sanna-Leena Perunka yleisurheiluasiantuntija, mitä tuumit siitä? Nyt alkaa aika historiallinen kisa. Nyt alkaa historiallinen kilpailu ja onhan se todella hienoa sen etukäteen tietää ja saa sitten tavallaan elää myös sen kaikki katsojat mukana. Ja tuohon listaan lisäisin vielä, että 179 top 10 sijoitusta hänen urallaan, mikä on aivan huikea, jos ajatellaan, että nyt top 10 sijaan on 22 sekuntia vain, niin saataisiin 180 täyteen, niin sitä katsotaan, että miten Kaisa pystyy tunteensa hallitsemaan ja rennosti menemään. Toivottavasti pystyy nauttimaan kilpailusta. Nyt on 10 sekuntia siihen, kun Kaisa Mäkäräinen starttaa viimeiseen kilpailuunsa. On siinä hyviä kirittäjiä rinnalla ja vieressä. Justin Presas sekä Dorota ja Viire starttavat käytännössä yhtä matkaa siitä näin. 10 kilometrin takaa jo kilpailuun. Tässäkin kisassa on 2 makuammuntaa, 2 pystyammuntaa. Ja sakkokierrosta sitä kannattaa välttää. Presas on hirmuinen hiihtäjä, niin on Mäkäräinenkin. Mäkäräinen on tälläkin kaudella hiihtoajoissa keskiarvolla on top 3. Niin kuin kokonaishiihtoajassa, eli tavallaan edellytykset pärjätä tämänkin kauden aikana ollut jokaisessa kilpailussa. Ampumaosumatarkkuus, se ei ole huippuvuosien veroinen. Tällä kaudella 79 on Mäkäräisen tuo osumaprosentti, parhaimmillaan parilla kaudella 85. No oli just se ensimmäinen huippukausi 2010-2011 ja sitten viimeinen, missä voitti maailmankapin, niin silloin oli sama homma, 85 keskiarvo. 1,3 väliaikaan. Kaisa Mäkäräinen on käynyt ensimmäisessä väliaikapaikassa. Sijoitus on 16. 1.17 ero kärkeen. Eli käytännössä ihan Dennis Hermannin vauhti on Mäkäräinen hiihtänyt. Ja kohta hänkin nousuun. Davidovaa Vitocin perässä tässä nousemassa. Sitten tulee Kuklina, Hoinits, Tandrevold ja kumppanit. Ja siellä näkyy myös sinivalkea hahmo. Liina Tukka pohjois-karjalaista termin, minkä Pertti Tapola maailmanmestaruus hiidossa lanseerasi, nousee täältä väliaikapaikkaa kohden. Tutut maastot. Kainuusta Ristijärveltä hän on kotoisin Mäkäräinen, sitten putosi vähän etelämäs Sotkamon urheilulukia ja sitten lopulta 2000-luvun alkupuolella Joensuuhun ja Kontiolahdelta kyselemään, että olisiko nyt saumaa tulla tänne kokeilemaan ja ampua hinun pariin siirtymään. Ja se päätös on kannattanut hienosti aina 2005 MM-kisoista, missä ensi esitymisen teki tällä korkeammalla tasolla aina tähän päivään saakka.
Ekhoff joutuu sappukierrokselle. Entä Vitozzi? Vitozzilla on lämpiviä muistoja. Kontiolahdelta on pärjännyt hyvin. Kaikki ampuvat ohi ja Puuska. Se yltyy. Tiirilekhoff kaksakkokierrosta. Nyt on sauma Viirerin nousta täältä takajoukosta. Myös Kaisa Mäkäräinen tulee tällä hetkellä juuri ampua paikalle. Paljon ammutaan heti ohi Kuklina. Hyvä ampujakin avaa ohilaukauksella. Selinan Kasparinilla on sen sijaan hyvä sarja meneillään. Mäkäräinen oli vielä aloittanut. Kasparinilla on 4 osumaa. Ja vielä viimeinenkö osuusikko myös ei sentään joutuu sakkokierrokselle. Mäkäräinen on jo pötkyllään, odottelee aloitusta. Viirer aloittaa, osumalla osuu toisikin. Niin Mäkäräinen osuu ensimmäisen Presasemonier, Valsemerenko ohi. Klosevarier ampuu roppakaupalla ohi. Mäkäräisellä jo 2 osumaa. Viirer joutuu 1 sakkokierrokselle. Roisilla yli 0,5 minuutin ero. Hermannin ja Kaisa Mäkäräisen viimeinen ohi joutuu sakkokierrokselle. 37 sekuntia Kaisa Mäkäräisen ammunta. 1 sakko toki noissa olosuhteissa ei vielä ole hirveän paljon, mutta siellä esimerkiksi Prois erittäin varmaan ampui 10 sekuntia nopeammin nollat. Kaisa Mäkäräinen 16, Inspruursson, Viirer, porukka yhdessä. Ja sieltä noustaankin ja Mäkäräinen seuraa muun muassa just tuota Viirerin linjaa mäkeä ylöspäin. Muut suomalaiset siis tällä hetkellä kauempana kilpailussa. Suvi Minkkinen, Mari Eider hieman 40 toisella puolella. Tilaa löytyy seinän nousussa ihan mukavasti, mutta kova iso porukka tässä on yhtä matkaa. Ja Mäkäräinen hakee viimeisessä kilpailussa Viirerin perässä hyvää hiihtolinjaa. Reilun minuutin päässä kärjestä tässä takajoukkokilpailussa ja takaa jo on maistunut moneen otteeseen vuosien saatossa Kaisa Mäkäräiselle mainiosti. Jahtikilpailu tuntuu sopivan paremmin kuin hyvin. Periksi ei kyllä anna, jos aina viimeiselle hiihtokierrokselle joku tietty sija, vaikka voitto tai palkintokorkeapaikka on mahdollinen, niin silloin aina löytyy joku turboruuvi vielä entisestään lisää. Tullaan vasta toiseen ammutaan tässä kilpailussa. Ja kolmas. Vaikea on ampua ja puhuri vaan yltyy. Kärki ampumassa. Kuka selvittää vaikeat olot parhaiten? Proissin viimeinen keskittyy pitkään. Ainakin 3-4 sakkokierrosta kärkinaisille. Tässä kisassa voi tänään käydä ihan miten vaan. Davidova on ainoana saanut pari osumaa toistaiseksi. Hermanilla 3. Davidova osuu 4. Ja tsekkiläisellä sauma siirtyä kärkeen ja sen myös tekee. Kaikki muut ampuvat ohi. Vitozzi Simo selviävät 1. Hermanillekin 4. Saksalaisille murheellinen ammuta. Ja tässä isossa nipussa myös Kaisa Mäkäräinen ampuu 2. kertaa. Kasparin selvittääkö 1? Ei. 2 hänellekin. Ekhoff osunut 2. Ja kilpailun kärjessä on Margareta Davidova Tšekistä. Ekhoffilla enää viimeinen ja norjalainen parattelee asemia huimasti. Ampuu viimeisen ohi ja Viirer sen sijaan osuu 3. 4. menee ohi, Mäkäräisen 2. menee niinkään ohi ja Viirerin viimeinen kestää, mutta osuu. Viirerillä vai 1 sakko, kuten Ekhoffilla. Ja Kaisa Mäkäräisellä viimeinen tästä sarjasta jäljellä osuu. 1 sakkokierros lisää, eli 1+1 toistaiseksi. Ihan ok ampunta, että näissä vaikeissa tuulissa yksi ohilaukaus menee sinne OK-puolelle ja tuossa kyllä näki, että Proisku tulee ampumaan ja saman tien kun hän lähti, niin tuuli alkoi hiukan sitten leudontua, että hänellä oli kyllä todella vaikeeta siinä. Ja Kaisa Mäkäräinen kääntää tästä yhdessä Sulendalin kanssa sijaan aika lailla samoilla haituvilla kuin edellisenkin ammunnan jälkeen. Ekhoff vetää siellä 4, Hoinitsia, Brursonia, kuten muun muassa Viireri ja myös Kaisa Mäkäräinen on tässä samassa isossa ryhmässä mukana kamppailemassa tänään palkintokorkepaikasta. Miksipä ei vaikkapa kilpailun voitosta, sen verran arvoituksellinen Kontiolahden ampua paikka on tämän päivän kilpailussa. Mutta on tässä paljon tulijoita. Tandrevold seuraa, Selina Kasparin, Kalkkinberg, uudempia norjalaisia tässä samassa ryhmässä myös mukana. Nyt saanut 2 osumaa, Vitozzi odottelee vielä milloin olisi hyvä aloittaa. Simo on ohi. Vitozzilla kestää tosi kauan. Aloitus. Sieltä italialainen kokee, että nyt pitää laukoa. Ja sitten kun vauhtiin pääsee, osuu jo 3. Ehkä järkevä tällä hetkellä vaikuttaa. No 4. menee ohi. Simo on samoilla sakoilla. Pääsi hieman karkuun. Sitten Ekhoff ja kumppanit. Myös Mäkäräinen ampumassa. Ekhoffilla 3 osumaa norjalaisella. Nyt vahva sarja meneillään. 4. osuu. Ja vielä viimeinen osuu. Ja Tiirille Ekhoff parantelee asemiaan kokonaiskilpailun voittoa ajatellen. Viire rampuu ohi. Pieni suunta siihen, että Norjaan saattaa mennä tällä kertaa maailmankapin kokonaiskilpailun voitto. Mäkäräisellä viimeinen vielä pystysarjasta jäljellä ohi. Nyt tulee 2 sakkokierrosta Kaisa Mäkäräiselle, kuten myös Dorotea Viirerille. Jos Eko voittaa, Viirerin pitää olla 2. ja hän jää kauas. Näin on. Kylläpä vain on tuo oman mausteensa tai on tuonut koko ajan tuo tuuli. Ja kohta myös Kaisa Mäkäräinen on sakkokierroksessa kiertänyt ja väliaikapaikkaa kohden myös. Kaisella on kyllä todella hyvä hiihtopäivä kaikilta kierroksilta, kellottanut nopeimman ajan.
Viireri perään, siellä 17 Mäkäräinen, ero jälleen sen minuutti ammunnan jälkeen. Vinkkinen Eder hetkisen kuluttua myös ampumaan. Ja Dorota ja Viirer nousee vasta täällä. Sijoitus on kaukana siitä, mitä pitäisi olla. Hän tarvitsee apuja nyt Ekofilta omaa voittoa ajatellen ja paljon ohilaukauksia. Ja täältä siellä 14 väliaikapaikassa Viirer, joka yrittää Kaisa Mäkäräistä seurata. Mäkärän on taas muutaman sijoituksen pystynyt nostamaan. Suomalaisilla tänään 4 ohilaukausta toistaiseksi. Kaisa tosiaan jo sijalla 12 ja hiihtolenkillä tulee aina kyllä selkeä vastaan siinä ja saa nähdä, että miten toi viimeinen ammunta hänellä menee. Että olisiko mahdollista saada 180 top 10 sijoitusta sitten hänen urallaan täyteen maailmankapissa ja apumahiihdossahan lasketaan myös arvokilpailut mukaan tähän maailmankappiin, paitsi olympialaiset ja MM-kisat lasketaan mukaan ja olympialaiset ei. Ekof ampumaan viimeistä kertaa ja katselee tiukasti, toteaa tilanteen, minkälaiset olot. Maailmankapissa, jos ajatellaan aikaisempia vuosia, 7 paras kokonaiskapissa. Nyt sauma nousta korkeammalle korokkeelle ja ottaa voitto. Paha puhuri on alkamassa jälleen. Miten Ekof kestää? Hänellä on ollut paljon tälläkin kaudella pystypaikalla ongelmia ja nyt aloittaa, osuu. Simon vierestä vetää todella kovaan tahtiin jo 2 ja 3. Ekof ampuu ainakin yhden ohi. Vitozzi osuu niinkään ja Simon osuu kaikki. Ja nyt on ranskalaisella paikka ottaa uran ensimmäinen voitto. Ehtiinkö Vitozzi mukaan? Italialainen osuu myös. Osuuko kaikki? Ekofille jo 2 ohi. Vitozzi ja 3. Ekofille. Vielä menee tämä jännäksi kokonaiskilpailun voitto. Kohta tulee Viirer tuolta ja Ekof 3 kierrosta. Tämä voi kääntyä vielä kerran. Jos nyt tuo Viirer osuu kaikki tai selviää vaikka yhdelläkin ohilaukauksella, taas tää pyörähtää ympäri. Ja nyt on Mäkäräisenkin paikka nousta hyvälle sijalle. Ohi on nimittäin etupuolella ammuttu. Selina Kasparilla sauma uraan tai kauden parhaaseen ja pystyy. Sveitsiläiselle huippuonnistuminen ja Davidovalla sama homma. Viirer joutuu sakkokierrokselle. Mäkäräinen osuu jo 3. Italialaisella ja 1 jäljellä. Osuu 1 sakkokierros. Jännäksi menee. Mäkäräinen 0. Todella hyvällä tahdilla vielä. Simon Vitozzi 1/2 minuutin välillä. Julia Simonille ura ensimmäinen voitto. Vitozzille palkintokoroke sijaa tarjolla, kuten Kasparinille. Ja nyt Ekof kiertää rinkiä ja Mäkäräisen sijoitus paranee jopa palkintokorokkeelle sauma Kaisa Mäkäräisellä. Hän on 6. Ekof kääntää viimeiselle sakkokierrokselle. Siellä on myös Leader ja tää on kääntynyt tää kokonaiskilpailukin ihan ympäri. Kohta tulee Italianan pois ringiltä. Ekof seuraa. Menee tosi jännäksi. Vain 10 sekuntia Kaisa Mäkäräisen ehkä parhaaseen kaveriin tuolla tässä sirkuksessa Selina Kasparinin. Eli 3. sijaan. Nyt menee tiukkis ja Kaisalla on todella, todella hyvä hiihtopäivä. Varmasti sukset ja kaikki mahdollinen siinä toimii totta kai. Mutta kylläpä teki Kaisa ihan mahtavan viimeisen ammunnan ja sai kyllä sieltä puristettua aivan omaa mahtavaa parasta osaamistaan eteen. Ja antoi tulla kyllä alle 30 sekuntiin sitä automaattista toimintaa, mikä siellä on monien kymmenien tuhansien harjoituslaukausten ajalta tullut. Kohta nähdään, kun seuraava väliaikapaikkaa tullaan. Onko pystynyt kuinka paljon Kaisa Mäkäräinen ottamaan edellä meneviä kiinni? Scott Heim oli vaan pari sekkaa edellä, eiköhän sen siitä syö edeltä, kuten Hoinitsikin, mutta Selina Kaspari ei ole huono hiihtäjä, ei missään nimessä. Ja paha luu sieltä käännettäväksi pois 3. paikalta tällä hetkellä. Ja kakkosijankin on 28 sekuntia tällä hetkellä. Tai edellisessä väliajassa ammunnan jälkeen. Julia Simon, ranskalainen tällä hetkellä syyttelee kohti tämän kilpailun voittoa. Ensimmäinen voitto. Ja tässä nähdään tilanne. Kaspari ottanut Vitozzin kiinni ja täältä tulee jo Mäkäräinen. Ehtiikö viimeisessä kilpailussa palkinta korokkeelle? Hän on kuitenkin ollut pikakilpailussa 40 sekuntia nopeampi hiihtää kuin Kaspariin. Haluan uskoa ja varmaan jokainen suomalainen siellä television ääressä, kun välitettävästi tuolla ei ainakaan metsässä kovin monta meitä ole katsomassa kilpailua. Onhan järjestänyt Kaisa Mäkäräinenkin aivan loistavan kilpailun tähän viimeiseen, uran viimeiseen maailmankapin starttiin. Ennen kilpailua puhuttiin seinänoususta. Siinä on paikka tälläkin on. Kertaa imeä sekunteja kiinni. Se ei ole vielä tämä kohta. Vielä on tämä nousu. Sen jälkeen alamäki ja käännetään tiukka mutka viimeiseen pitkään. Ja takana tulevat seuraavat, mutta eivät uhkaa Kaisa Mäkäräistä. Hän on kilpailussa tällä hetkellä jo 4.
edellä. Tuolla olisi palkintokorkea paikka. Vitoci vetää tällä hetkellä Kasparinia mukanaan. Matkaa toisaalta vain kilometri tästä kohdasta enää maaliin. Kyllä, mutta liitää kiinni. Tahti on aivan eri. Toki Kaisakin tuossa on totta kai väsyneenä. Siinä Kaisa, Katja Smösund, joukkueen lääkäri, antaa väliaikoja ja kaikki muutkin mahdolliset siellä huoltajat. Muutaman sekunnin ottanut kiinni väliaikapaikkaan. Simon nousee. Hänellä on siis vaikeuksia ollut tällä kaudella ampumisen kanssa. Tänään erinomainen päivä, vain kaksi ohi ja ensimmäinen voitto tulossa. Kaisa Mäkäräinen, fyysisesti aivan huippulahjakkuus juuri tähän mäkeen. Aivan huippuhapenottokyky. Joo, siitä lähtee isku päälle. Ja kyllä, edellä menee hirmuinen ero. Mäkäräinen imee seinässä kiinni muita. Vitoci. Edellä menee myös Selina Kaspari ja Mäkäräinen yrittää päästä palkintokorokkeelle ja imee ero kiinni tässä mäessä. Tahtonainen. Tahtonainen alkaa antaa nyt siellä tulla ja nyt voi nyt kun olisi sitä yleisöä, mutta riittää, näyttää kiinni, riittävän se kiinni. Oma tahtokin. Kyllä. Uran viimeinen kilpailu, kaukaa Mäkäräinen lähti sieltä 18 tähän kilpailuun. On voipunut, kuten edellä menevät, mutta selät näkyvät, että tässähän on parhaimmillaan. Jaksaako loppuun saakka väliaikoja, kannustusta riittää Kaisa Mäkäräisellä viimeisessä startissa. Viimeiset 100 metrit ja nelospaikalla tällä hetkellä. Ai, nyt näyttää vielä kyllä, kun ei tuon enempää nyt sitten jäi vielä tuon verran tähän loppuun, jossa on kuitenkin sitten muutama pieni alamäki, jossa pääsee myös Selina Kasparinkin hiukan hengähtämään. Ja Nelospaikalla edelleen ja nyt ollaan jo käytännössä stadion alueella. Kaukana ei ole palkintokorjepaikka. Ykkössija menee tänään Ranskaan. Julia Simonille on iloinen hymy huulillaan, tuulettelee. Ranskaa meni tänään palkintokorkeissa miesten puolella kaikki kolme ja voitto menee tälläkin kertaa. Hieno suoritus hänelle. Sieltä 11, 23-vuotias ranskalainen ottaa uran ensimmäisen voittonsa. Hieno suoritus hänelle ja kohta nähdään mutkasta mitä tapahtuu. Mäkäräinen yrittää kyllä vielä nousta, mutta edellä siellä on urheilijoita, kun kohta kuva aukeaa. Tuonne maali suoraan kohden. Siellä menevät kaksi muuta. Selina Kasparin hienosti kakkosia. Kelpaa tuuletella. Lisa Vitoci palkintokorokkeelle siellä toista kertaa tällä kaudella. Jälleen onnistuu Kontiolahdolla. Ja tässä tunteikas hetki. Kaisa Mäkäräinen kova nousu. Neljäntenä tänään maalissa takaa, jossa hieno kilpailu. Ja lähellä palkintokorokkeelle pääsyä 180 kertaa top 10. Maailmanmestaruus on MM-hopeaa, monta pronssimitalia päälle, kolminkertainen maailmankapin kokonaiskilpailun voittaja, toiseksi eniten naisissa, mihin kukaan on pystynyt. Löytyy huippusuorituksia. Vuosikymmenen ajan Mäkäräinen ollut terävimmällä huipulla. Tänään kilpailussa näyttää, että pystyy vielä kokeneena 37-vuotiaana urheilijana siihen. Kokonaiskilpailu ratkeaa tässä. Sen voittaa Dorothea Wierer Italiasta. Tiril Ekhoff ei kestänyt viimeistä pystyä. Monta ohi ja menetti voiton. Dorothea Wierer, hän ottaa toisen voiton putkeen ja hän on ensimmäinen Magdalena Forsbergin jälkeen ruotsalaisen, joka on pystynyt uusimaan kokonaiskilpailun voiton. Ja Forsberg teki sen siis 90- ja 2000-luvun vaihteessa 6 kertaa putkeen. Tavallaan myös pieni historian hetki tuossa Wiererin voitossa. Paljon hienoja hetkiä koko ajan käsillä. No kyllä, ja Kaisa Mäkäräinen tässä varmasti osaa hyvä ystävänsä toista sijasta olla onnellinen ja varmasti on siinä mielessä tunteellinen hetki, että se oli sitten tässä. Ja vuonna 2005 ensimmäisen kerran MM-kilpailussa arvokisoissa mukana oli silloin Kaisa Mäkäräisen kämppäkaveri niin valmistolla leirillä kuin sitten MM-kilpailuissa. Ja nyt se huipentuu sitten näihin ja todella, todella hienon kilpailun pystyi hän tekemään tosi vaikeissa oloissa ja vielä viimeisellä paikalla sai sieltä sen aivan onnistumisen todella hyvään nopeaan nollaan. Ja viimeisellä kierroksella teki kaikkensa, ihan varmasti kaikkensa, varmaan jokainen varvaskin oli täynnä maitohappoa, mutta nyt siinä vaan vapautunut, nyt se on ohi. Siinä ystävykset, kun vähän puheessa joskus leikistä perustavat yhdessä jäätelybaari jollekin Keski-Eurooppaan. Nyt olisi toinen jo valmiina aloittelemaan uuden bisneksen. Siinä vielä terveiset kotiin ja kaikille katsojille. Elossia, hienosia ja Katrina Jurlova myös. Hyvä harjoituskaveri nimenomaan Kontiolahdelta, missä Jurlova paljon on takavuosina treenannut. Yhtä aikaa vierekkään penkalla. Terveiset vielä lähtee Kaisa Mäkäräiselle kisan jälkeen. Italiaan menee maailmankapin voitto tälläkin kaudella. Olisikohan siellä Suomen joukkueella jonkunnäköistä vastaanottokomiteaa uransa päättävälle Kaisa Mäkäräiselle? Se kyllä on varmasti ilon ja onnen kyyneleitä tuossa
Kaisan poskilla tällä hetkellä. Sitten on Kaisa Mäkäräisen uran viimeinen kilpailu ja tulokset selvillä. Tänään siis neljäs parhaana suomalaisena jälleen kerran. 4 ohilaukausta. Kova nousu sieltä 18 aina neljänneksi asti ja lähelle palkintokorkeen paikkaa, jonne tänään ylsivät Julia Simon Ranskasta. Hänelle siis uran ensimmäinen voitto. Selina Kasparin pitkästä aikaa palkintokorokkeelle. Hieno parannus. 2. pikakisan 10 tuloksen perusteella. Se 10 oli jo uimaharppaus aikaisemman tällä kaudella. Ja Lisa Vitozzi, Kontiolahti maistuu hänelle aina hyvin niin tälläkin kertaa. Ja palkintokorokkeelle 2. tällä kaudella. Suomalaiset muut tänään. Ninkkinen 39. ja Eder 44. Ja aikaisemmin tänään nähtiin, kun Martin Furgadia kävivät jokainen saattelemassa sitten kilpailukenttien ulkopuolelle. Sama on käynnissä myös tällä hetkellä Kontiolahden ampuvaihtostadionilla. Stadionilla, jonne 2003 Kaisa Mäkäränen meni kyselemään ja kokeilemaan ampumaan hiihtoa. Ja samalle stadionille pitkä ura päättyy. Juhlallisuuksia yleisön kanssa ei hirveästi ole, kun yleisö ei paikalle oteta, mutta jossakin vaiheessa jonkunlainen tilaisuus on myöhemmin tulossa, kun taas uusia yleisötapahtumia enemmän järjestetään. Kyllä näin, ja Kaisa Mäkäräinen sai ampumahiihtokipinän Vuokatin urheilulukiossa ollessaan. Et siellä oli totta kai myös paljon ampumahiihtäjiä ja hyvissä ystävissä nykyisissäkin on entisiä ampumahiihtäjiä. Kävi siellä jo silloin muutamia kertoja kokeilemassa ampumahiihtoa ja sitten täällä kun lähti tänne opiskelemaan Joensuuhun, niin päätti sitten täällä kokeilla sitä ensimmäistä kertaa ja tosiaan oikeastaan hän oli myös joissakin edellisissä maailmankapeissa Kontiolahdella hän oli attaseana ja pääsi sitten näkemään sen hetkisiä ampumahiihtosuuruuksia. Ja uskon, että se on myös ollut yksi semmoinen tekijä, että kun on päässyt sitä toimintaa vierestä näkemään, niin on varmasti myös sysännyt sitten tälle polulle. Ja en ole oikeastaan varma, oliko attaseana, mutta joka tapauksessa töissä oli näissä maailmankapin kilpailuissa ja olikohan sittenkin niin, että vei sitten doping-testiin näitä urheilijoita ja sillä tavalla pääsi olemaan jopa aika lähellä sen hetkisiä huippuja. Ja nythän on itse yksi legendoista ollut jo niin kuin silloin, kun on tätä lajia jo monta vuotta harrastanut, mutta nyt se ura on takana ja varmasti äärettömän monta mahdollisuutta edessä. Ja kuinkas muuten, tässä siis tuloslistaruudussa, niin kuinkas muuten hiihtovauhdissa nopein tänään Kaisa Mäkäräinen, Dennis Herman 24 sekuntia hitaampi toiseksi nopein. Okei, pieni muistutus takaa, jos ei välttämättä aina vertailukohtaisen, mutta tämmöinen kun sopii sinäkin mielessä ihan yksi yhteen. Jos Furgad voitti ensimmäisen kilpailussa 10 vuotta sitten samalla päivämäärällä Kontiolahdella ja nyt voitti tänään miesten takaa jo, niin tavallaan vähän Mäkäräisen vähän samaa, että siitä mistä kuuluu se kovasta hiihtovauhdista, niin semmoinen kisa myös tämä viimeinen oli. Kyllä, ja siitä varmasti Kaisa on tosi, tosi onnellinen ja tässä näkee, nyt on selvinnyt se, että mikä tulee sijoitus olemaan. Marek Sander, huoltopäällikkö, siinä katsoi, että ei ole enää 3 joukkoon mahdollisuutta, mutta erittäin hieno kilpailu siitä huolimatta ja hyvin pystyi näissä vaikeissa olosuhteissa sekä varmasti myös tunteitaan hallitsemaan, jotta pystyy tekemään tuossa viimeiselläkin paikallaan juuri sitä, mitä osaa. Näin sanoi siis Julia Simon tuolla, ja nyt siis Kaisa Mäkäräisenkin haastattelu. Kuunnapa se vielä ensin. Can you tell us your emotion at the moment? No, I'm happy I had a clean last shooting. Yeah, it's... I didn't expect that it would happen here in my home stadium, but yeah, we cannot choose all the steps in our life, and finally I'm happy that it happened here. We've had so many emotions with you throughout all these years. What do you think you will be missing the most? My friends, all these girls who competed here with me, it's a special biathlon family. And I'm sure I will miss most them. Can you tell us one memory that comes to you over all these great years? It's hard to pick up any one special, but for sure all the globes I have won, I will respect them maybe more now after the career than what I have during my career.
Thank you so much, and thanks for being such a great role model for all the girls in the years. Thank you. Näin siis Kaisa Mäkäräinen lopussa tuosta haastattelusta. Varmaan saamme myös kyllä kohta vielä suomenkielisen haastattelun, mutta mitä jää mieleen kisata ensinnäkin, niin viimeinen ammunta, puhdas ammunta, siihenkin on hyvä päättää etukäteen. Ehkä ei sitä voinut sanoa, että odottelu päättyy täällä. Palataan tuohonkin vielä kohta sitten, kun Piirin kommentit on kuultu. Maailmankapi ykkönen. No Kaisa Mäkäräisestä siis sen verran, että toki ei odottanut, että kausi ja ura päättyy täällä. Piti kilpailla muun muassa Oslossa ensi viikonloppuna, mutta nyt se on oikea hetki. Jää kaipaamaan ystäviä, kilpakumppaneita, mitä on tullut paljon vuosien aikana. Ja sitten kun huippuhetkeä uralta mietittiin, niin sieltä sitten lopulta löysi nämä maailmankapin ykkösiä, kokonaisvoitot, mitkä ehkä nyt sitten uran jälkeen niin kuin ehkä päällimmäisenä mieleen tulee. Jonne Kähkönen, nyt päättyi yksi komea suomalainen kilpaura. Aikamoisen jännitysnäytelmän Kaisa Mäkäräinen tarjosi vielä katsojille tässä uran jäähyväiskilpailussa. No kyllä. Kyllä tässä varmasti vuosien saatossa on ollut monta todella hienoa suoritusta, hienoa kilpailua ja on ollut vuoristorataa ja mun mielestä tämä päivä sopi kyllä hyvin siihen ja osoitti sen Kaisan todellisen taistelijaluonteen, että kuitenkin aika isolta takamatkalta tänään haasteellisissa olosuhteissa noin komea nousu, niin hieno päätös. Milloin sinä kuulit tästä Kaisan päätöksestä ja miltä sinusta se tuntui? No vasta tuossa vähän ennen kilpailun alkua ja totta kai täytyy, niin kuin mä monesti urheilijoissa sanoin, että täytyy aina siirtää välillä tunteet syrjään ja keskittyä asioihin asioina ja se tänään oli hyvinkin konkreettinen, että tuossa kisan alla niin ei tietenkään ole varaa mihinkään muuhun kuin siihen itse asiaan ja tehdään työt päätökseen ja tunteiden aikaan sitten vähän myöhemmin. Kerro vielä Jonne, minkälaisesta ihmisestä, minkälaisesta kilpaurheilijasta on kyse, kun puhutaan Kaisa Mäkäräisestä? No kyllä, varmasti kun tilastoja yhtään katsoo ja näitä uskomattoman hienoja tuloksia tässä monien vuosien varrella, niin kaikki näkee, että äärettömän kova kilpaurheilija, todella menestynyt ja mun mielestä sen menestyksen takana on yksi ainut syy, se on se Kaisan nälkä, kunnianhimo tehdä sitä tulosta, tehdä asioita oikein ja riittävän paljon, jotta tulos on mahdollinen. Jonne, sinun työsi Suomen maajoukkojen päävalmentajana jatkuu. Kaisalla se päättyy. Minkälaisen aukon Kaisa jättää maajoukkueeseen? No varmasti se kysymys, mitä on monta kertaa mietitty jo tässä vuosien mittaan ennen mun päävalmentajakautta. Ja totta kai nyt se on varsin konkreettinen tässä tilanteessa. Ja aukko on iso, mutta mä uskon, että meillä on potentiaalia löytää uusia menestyjiä. Toki Kaisan jalanjäljet on todella suuret, että tuollaisen menestyksen saavuttaminen pitää olla realisti, on yksi maailman parhaita ampumahiihtiä kautta historian, niin siinä on isot askeleet otettavana. Mutta tehdään päämäärätietoisesti, kärsivällisesti töitä ja pyritään kuromaan sitä keulaa kiinni, mitä tämän hetken suomalaisella ampumahiihdolla on. Kiitos. Siinä on niitä tukijoukkoja, jotka Kaisa Mäkäräisen pitkän menestykseen uran takana ovat. Jarmo Punkkinen siellä, valmentaja pitkä, joka on leipunut Kaisa Mäkäräistä maailmantähden siinä. Vielä Tero Seppälältä ja Jarkko Siltakorpi, elämän kumppani myös siellä vieressä, äsken näki nyt miesten joukkueesta. Jaakko Ranta ja Tero Seppäläkin siinä ovat myös jäähyväisiä jättämässä Suomen joukkueen ykköstähdelle. Ja siinä on tosiaan valmentaja Jarmo Punkkinen. Kerro Sanna-Leena, kun vierestä olet seurannut, että kuinka hyvä parivalikko siinä on. No, ei ole mikään ihme, että myös Jarmolla on todella tunteikas hetki, että siinä on ääretön kestävyyslahjakkuus, ääretön päättäväisyys ja äärettömän hyvä kestävyysvalmentaja, yksi parhaista ja on tehnyt Kaisan kanssa pitkää uraa ja pitkään töitä ja aina sieltä on löytynyt ja aina tämä mies on ollut siellä taustalla, on sitten mennyt huonosti tai hyvin, niin hän on ollut tukena ja hän on Kaisaa sitten valmentanut aina vaan ylöspäin ja kyllähän tämä on aivan mahtava parivaljakko ja sanotaanko näin, että on ilo ja onni, että Kaisa on löytänyt valmentajakseen nimenomaan Jarmo Punkkisen. He sopivat myös henkilökemialtaan totta kai todella hyvin yhteen, ovat samantyyppisiä ihmisiä, ainakin osittain ja toisaalta myös mahtavaa, että Kaisa on hänet löytänyt, eli täydellinen urheilija, valmentaja, mätsi. Siinä nähtiin äsken myös maailmankapin tuloslista 11.
hyvästä tasaisesta menestyksestä on esimerkki se, että 3 toki kokonaiskilpailun voittoa, mutta 8 kautta putkeen top 5:ssä ja 3 niistä voittoa. Ja toki siis ei kaikki 5-syöjä, vaan siellä oli niinku muitakin tosi kovia sijoituksia, niin se on ehkä kans, mistä sitä voi mitata, että miten hyvin on pystynyt huipulla pysymään. Ilman muuta, ja on kyllä Borutnumarkissa siinä tunteikkaan halauksen ja iloinenhan Kaisa tässä varmasti on, että mutta joo, ja Kaisa on myös yli 10 000 maailmankapin pistettä pystynyt saalistamaan uransa aikana, ja tätä voisi kyllä jatkaa tosi pitkään näitä mainetekoja, koska ei ole kyse mistään perushuippu-urheilijasta, vaan todella, todella harvinaislaatuisesta huippu-urheilijasta, ja Kyllä täytyy olla iloinen, että hän pystyy uransa hymyssä suin päättämään, ja siinä mielessä myöskin on siellä tukijoukot ja kaikki mukana. Nyt palkitaan kilpailun 3 parasta ja kukituksessa myös sijat 4-6. Vitotsi, Selina Kaspari ovat jo kukkapuskansa saaneet, ja nyt kilpailu 1. Julia Simon, joka pääsee ensimmäistä kertaa korkeammalle korokkeelle ja niin ikään kukitukseen mukaan. Tietä onnittelut Italiasta ja Sveitsistä myös tälle nuorelle ranskalaisurheilijalle. Mitali vielä, muistomitali, ja sitten kukat käsiin myös hänelle. Ja tässä kukituksessa, kun valokuvat on saatu kapealla palkintokorokkeella otettua, 4. paikalla siis Kaisa Mäkäränen tässä kilpailussa. Se on 180. kerta, kun Mäkäränen on 10 parhaan joukossa, eli tasaista työtä on tullut tehtyä pitkään aikana. Ja täällä myös hänelle myös niin ikään muisto tästä viimeisestä kilpailusta kotiylöisen edessä. Tässä juuri Jarkko Siltakorpi lähimpänä kameraa, Suomen huollossa myös mukana. Ja myös Monika Hoidits ja Muna Brusson saavat myös kunniaosoituksen tässä viimeisen kisan jälkeen. Kausi on nyt siis ohi ampumahiihdon maailmankapissa joulukuussa. Sitten Kontiolahdelta seuraava kausi käynnistyy, no 8 kuukautta aikaa siihen olettaa, että sitten kisoja tosiaan vielä urheilussakin järjestetään siinä vaiheessa, kun tästä eteenpäin mennään. Mutta tämä nainen ei silloin enää kilpailemassa ole. Ei tietysti paikalla muuten, mutta ei voi muuta sanoa kuin Kaisalle kiitoksia hänen aivan uskomattomista urotöistä sekä niistä kaiken näköisistä muistakin kiemuroista, mitä siellä ampumaihito uralla väistämättäkin sattuu. Hän on kyllä antanut suomalaisille urheilulle aivan mielettömästi, mutta ennen kaikkea hän on tehnyt sitä itselleen ja saavuttanut sitä. Ja on hienoa, että oikeastaan että tämä päätös tapahtui juuri täällä tänään. Toki yleisö olisi ollut aivan mahtava, kun olisi saanut olla paikalla, mutta kaikille asioille me emme mitään voi, ja nyt yksi aikakausi sulkeutuu. Me seuraamme vielä myöhemmin tämän illan aikana muun muassa jääpallon loppuottelua. Se alkaa kello 18, mutta ei hätää, tämän urheilijan haastattelu ihan varmasti saadaan myös meidän lähetykseen mukaan. Kaisa Mäkäränen siellä muun muassa Kontiolahden urheilijoiden yhden voimanaisen ja Anna Pitkäsen kanssa siinä jutustelemassa, ja kohta sitten tuonne haastattelualueelle myös kommentteja antamaan. Siinä Kaisan lähin oma avopuoliso pitämässä huolta Kaisasta, ja varmasti on ihan kaikille läheisille ja niin katsojillekin tunteikas hetki tämä, ja on se hienoa, että siellä on ilmeisesti Kontiolahden urheilijoiden nuoria urheilijoita tai muuten sieltä paikallisia, ja nyt koko Ranskan joukkue siinä Kaisaa hyvästelemässä. Kyllähän hän on todella pidetty ihminen kaikkien ampumahiihtäjien seurassa, että varmasti niin Martta Furkaadilla niin Kaisallakin jää pitkä liuta hyviä ystäviä ja tulevat varmasti näkemään. Kaisa rakastaa Keski-Eurooppaa ja Vuoria, ja varmasti tulee siellä paljon olemaan jopa vaikka Selinan kanssa sen jäätelökieskon sinne jonnekin Vuorelle perustamaan.
Että sen ymmärtää ihan täysin, että haluaisi. Kun tämä on niin kovaa ja raakaa työtä. Ensinnäkin niitä mielettömiä harjoitustunteja, niitä kaikkia mahdollisia uhrauksia, niin sitten tekisi varmaan mielellään ihan vaikka jäätelömyyjän töitä vaikka yhden vuoden. Nyt meillä on haastattelupisteellä mies, joka tuntee Kaisan Mäkäräisen varmaan kaikkein parhaiten, Jarkko Siltakorpi. Melkoinen yllätys oli meille kaikille kuitenkin, että se päätös tuli Kaisalta ennen kisaa, että tämä oli tässä. Minkälainen päivä teillä on oikein ollut? No, ei oikeastaan yhtään se erilainen kuin minä muunakaan kisapäivänä. Mutta ehkä sillä hetkellä, kun Kaisa painoi enteriä ja pisti sinne Instagramiin sen, niin täytyy kyllä sanoa, että kyllä siinä vähän silmä kostui itselläkin. En osaa sanoa, että miksi, mutta kyllä se vaan sellainen hetki oli, että siinä se niinku sitten aktualisoitui niinku se päätös. Minkälainen nainen, minkälainen urheilija Kaisa Mäkäräinen on? No, ei mun tarvi sitä kertoa. Että kaikki ne, jotka on urheilua seurannut, niin tietää sen tasan tarkkaan. Että siinä on raudanluja urheilija, joka vaatii itseltänsä ihan älyttömästi. Vaatii niin paljon, että ja onneksi se on tuottanut tosi paljon tulosta. Kyllä se myös on varmaan vähän, ollut välillä vähän esteenäkin, mutta onhan siellä niitä semmoisia huikeita kisoja, mitä ampumahiihtofanit ja sellaiset, jotka seuraa ampumahiihtoa, niin sellaisten ihmisten mieleen on jäänyt niin kuin monta tapahtumaa, monta hyvää kisaa, monta hyvää viimeistä kierrosta ja sellaisia ihan käsittämättömiä vetoja, että on se, niitä on mukava muistella niin kuin myöhemmin. Ja mä luulen, kai se itsekin tajuaa hetken ajan päästä sen, että kuinka kova se oikeasti on ollut ja on. Miten teidän arki nyt muuttuu? No ei kai tässä nyt muutu mitään, kun odotellaan vaan, että vessapaperit loppuu kaupasta ja tonnikalat ja katsellaan vähän, että miten tämä maailma menee nyt tässä eteenpäin. Ja toivottavasti tämä virushässäkkä tästä nyt sitten menee parhaiten päin ja päästään sitten vaikka jonnekin lomalle tai jonnekin. Mutta tällä hetkellä me ei oikeastaan voida tehdä oikein yhtään mitään. Kiitos Jarkko, ja sinä lähdet etsimään Kaisan meille tälle haastatteluun ja sillä aikaa me muistellaan hieman niitä Kaisan upeita uran hetkiä. Mutta tässä meidän mielestämme yksi kilpailun ennakkosuosikeista. Kaisa Mäkäräinen, 27-vuotias, starttasi siitä matkaan. Mäkäräinen menee ilman muuta ykköseksi tässä, jos pudottaa tämän viimeisenkin taulun. Ja sen hän tekee. Kaisa Mäkäräinen ampuu ensimmäisen ampumapaikan nollille. Kaisa Mäkäräinen, tämän päivän nopein hiihtäjä tähän mennessä. Jos putoaa tämä viimeinenkin, niin hän on hyvin lähellä voittaa tämä kilpailu. Ja se viimeinenkin taulu putoaa. Ja nyt näkee Kaisan ilmeestä sen, että tässä on nyt kyseessä jopa ensimmäinen maailmankapin osakilpailuvoitto. Viimeiset metrit. Ja näin Mäkäräinen työntää suksensa yli maalilinjan. Ja tuuletus on sen mukainen. Hän tulee muistamaan ikuisesti tämän päivän. No nyt menee kisa jännäksi, jos Kaisa Mäkäräinen pystyy tässä täydelliseen ammuntaan. Ja vielä neljäs, vielä yksi alas. Ja näin, Kaisa Mäkäräinen ampuu tänään nollat. Koskaan aikaisemmin suomalainen nainen ei ole voittanut ampumahiihdon maailmanmestaruutta. Ja tänään se sinetöityy. Se sinetöityy tämän nuoren naisen, upean urheilijan Kaisa Mäkäräisen tuodessa itsensä ensimmäiseksi takaa, jossa maaliin Suomen lippu nopeasti kouraa. Sieltä se tulee. Mäkäräinen tuulettaa. Suomi ottaa voiton. Maailmanmestaruuden Kaisa Mäkäräinen on maalissa. Hän purskahtaa itkuun. Tämä on tunteellinen hetki. Tämä on hieno hetki suomalaiselle ampumahiihdolle. Liina Tukka Pohjois-Karjalasta on nostanut suomalaisen ampumahiihdon jälleen sille tasolle, mille se kuuluu. Olen sitä monesti miettinyt, kun olen katsonut kaikkien muiden urheilijoiden palkintojen jakoja, että millehän se tuntui itsestä olla siellä. Ja no, nyt sen sai kokea ja hienoltahan se tuntuu. Kaisa Mäkäräisen 15. sija yhteislähtökisassa Oslon Holmenkollenilla varmisti hänelle maailmankapin voiton. Mäkäräisestä tuli historiamme ensimmäinen ampumahiihdon maailmankapin kokonaiskilpailun voittaja. Kaisa Mäkäräisen ei tarvitse pistää parastaan, vaan hän voi loppusuoralla laskea kilpakumppaneita ohitseen
sillä 15 sija riittää uran ensimmäisen kristallipallon voittoon. Mikä merkitys sinulle tällä maailmankapin kokonaisvoitolla on? No paljon suurempi ainakin kuin sillä maailmanmestaruudella, mutta en ole vielä muuten oikein ehtinyt miettiä asiaa. Nyt sinulla on mahdollisuus lähettää kaikille TV-katsojille terveisiä, jotka ovat seuranneet menestystäsi tämän kauden kisoissa. No ei hajonnut pää, kun sitä niin kovasti aina arvostellaan, että kestääkö mulla pää vai ei, niin nyt mä oon siitä tyytyväinen, että pystyy ainakin sen pitämään. Ja tämä jos putoaa, niin voitto alkaa olla sinetoitu. Se on siinä. Kyllä, se on siinä. Tämä on suurta suomalaista urheilujuhlaa. Kaisa Mäkäräinen ottaa kolmannen perättäisen maailmankapin osakilpailuvoiton Suomen lippuliehuen kotiyleisön edessä Kaisa Mäkäräiseltä. Todella upea juhlapäivä tänään. Vuosien saatossa on tämä hieno urheilija tarjonnut suomalaiselle urheilukansalle. Ja kyyneliin päättyy tämä kausi. Viimeinen kilpailu. Hieno neljäs ja löytyy siis maailmanmestaruusmitaleita. Maailmanmestaruus, maailmankapin kokonaiskilpailun voittaja 3. Ja koko Suomen joukkue muina tukiverkostoinaan vielä palkintokorokkeelle tukemaan Kaisa Mäkäräistä tämän viimeisen kilpailun jälkeen. Ja sieltä vielä valmentaja Jarmo Punkkista huudellaan myös siihen korkeimman korokkeen tuntumaan. Sinne vaan istahtaa myös valmentaja Konkari tässä näin. Siellä on Kaisa Mäkäräisen tukena siis nykyinen joukkueen valmennusjohto ja kaikki muutkin. Pitkä ura päättyy tähän hetkeen näin maaliskuun keskivaiheella. Muuta ei voi sanoa kuin iso arvoitus, arvostus ja kunnioitus ja kiitos Kaisalle hänen hienosta urastaan ja kaikesta, mitä hän on suomalaiselle urheilulle antanut. Ja varmasti ruodintaa kaudesta ja muutenkin käydään vielä
moneen otteeseen. Kaisa Mäkäränen siis, no, kultatuolissa voi melkein sanoa sinne heite. Marta Furkania muuten kun heiteltiin tänään, niin hänet pudotettiin tarkoituksella. Toivottavasti nyt tällä kertaa ei sillä tavalla käy. Kaisa Mäkäräiselle, joka siis päätti hienolla tavalla kilpailun nelospaikkaan takaa ajossa. Näin, ampuehtokausi on päättynyt tähän kilpailuun. Moi! Kaisa Mäkäräinen täällä kyselee, että onko ripsivärit levinneet. Kaisa, mitkä ovat tunnelmat just nyt? Ihan hyvät. Ihan hyvät. Aika tunteikkaat, mutta ihan hyvät. Miltä se tuntui, kun tuossa ennen kisaa painoit sitä enteristä ja kerroit koko maailmalle, että se oli tässä? No, teksti oli valmiina, mutta aika kauan piti odottaa, että milloin painaa oikeasti sitä nappia, että se tieto lähtee. Että koska tämä viikko muuttui niin paljon ja tämä kauan loppu muuttui näin paljon, niin kun ei ollut kuitenkaan itse varautunut, että se niin kuin oikeasti tämän talven kisat loppuu tänne, niin tämä tuli itsellekin vähän äkkiä. Niin. Missä vaiheessa tuo teksti, tuo päätös oli valmis? Missä vaiheessa tiesit, että enää ensi kaudella et lähde maailmankappiin? No, varmaan se on ehkä pikkuhiljaa kypsynyt, mutta mulla on ollut niin paljon ihmisiä, jotka on yrittänyt puhua mua ympäriin. Niin se, ja totta kai sitä on niin kuin vähän pallotellut ja se ajatus on elänyt, mutta pikkuhiljaa. Mutta että oikeastaan vasta nyt sitten eilen, kun saatiin tietää, että viestiä ei ole, niin silloin se itselle kirkastui, että jaha, että huomisesta tulee sitten viimeinen päivä. Mitkä ne oli ne suurimmat syyt, että päädyit tähän ratkaisuun? No, minä olen jo aika vanha ja nähnyt paljon ja ollut kauan mukana, että ei siihen ole mitään yhtä yksittäistä syytä, vaan se, että on nähnyt jo tarpeeksi ja kokenut tarpeeksi ja saanutkin ihan riittävästi. Ja urheilun kuuluu ylemmät ja alemmät ja ilman niitä syviä kuoppia ei varmaan sitten ne onnistumisetkaan tuntuisi niin hyvälle. Että mulla on ihan hyvä olla niin kuin oman urani ja omien saavutusteni tai niiden kanssa, mitä en ole saavuttanut. Että tämä on varmaan nyt ihan hyvä hetki. Ja oli se hienoin hetki. No, en mä tiedä. En mä halua niinku yksittäisiä hetkiä sille verrata keskenään. Että on niin erilaista olla eka kertaa podiumilla ja eka kertaa voittaa arvokisamitali. Tai sitten kolmannen kerran kokonaismaailmankappi. Että ei niitä oikein voi silleen verrata keskenään. Että siellä on ollut tosi monenlaisia hyviä hetkiä, mutta on ollut paljon myös niitä tappiohetkiä, että kyllä se menee niin, että kun pitkään urheilee, että vielä tällaisessa lajissa kuin ampumahiihto, missä mennään koko ajan ylös alas, niin kyllä sitä yhtä hyvää hetkeä on varmaan niin kuin 10 huonoa hetkeä, että ei ne helpolla ole tullut. Kaisa, sinä olet tarjonnut meille kaikille upeita hetkiä, paljon jännitettävää ja niitä tunteita myös sinne kotisohville. Tosi paljon kiitoksia siitä. Mitä sinä haluat vielä sanoa kaikille ampumahiihdon ystäville? No, toivottavasti nähdään vielä, että vähän hassua tälleen lopettaa, kun ei ole ketään yleisöä ja muuta, että kyllä mä niinku toivon, että vielä niinku pääsis kuitenkin kohtaamaan myös sen ison yleisön jossain jollain tavalla. Sitä isoa yleisöä on muuten nyt tällä hetkellä täällä, voit vaikka vilkuttaa ja sanoa vielä hyvästi, Kaisa. Kiitos. Joo, kiitos. Ei mulla muuta. Kiitos.